Hello! Hetki pieni. Asetellaan asiat kohdilleen. Dy. Noin. Hyvää iltaa. Hyvää lauantaita. Raivotar täällä. Moro moro. Olen hieman laittautunut teeman mukaisesti. Ja jostakin kumman syystä tämä puoleinen silmä koko ajan kääntyy niin kuin vaakatasoon. Niin jos se rupeaa jossakin vaiheessa vaan kääntymään ihan itsekseen, niin en voi sille mitään. Käänsin se jo kertaalleen ympäri, jos mä ajattelin, että jos se olisi ollut niin kuin nurin päin. Mutta no, katsotaan mitä tapahtuu. Tuleeko minusta semmonen vajaakin näköinen käärmenainen. Ja sitten huomasin myös yhden asian, että kun minulla on tämä ihana maski tässä näin, niin se saa mut niiskuttelemaan aika paljon. Varmaan johtuu siitä, että kaikki se kosteus ynnä muu jää tähän pyörimään ja saa kaikki röörit niin kuin liikkeelle. Joten ikävä kyllä, niin kauan kuin minulla on tämä maski, niin joudutte kuuntelemaan ryystäämistä. Mut ei mitään, hei. Tervetuloa striimiin. Tänään minä striimaan aiheesta luonnonsuojelu ja eläinten oikeudet. Ja ihan myös käyn läpi silleen omaa ajatuksia, omaa kokemuksia ja omia niin kun, mitä luonto ja eläimet tarkoittavat minulle. Joten tämä on myös testi, koska viimeksi kun mä tein videota, niin jostakin kumman syystä minun videokamera vaan päätti jossakin vaiheessa, että se meni niinku nukkumaan. Niin löysin siihen semmosen kikka kolmosen, että aina tietyn minuutein, sekunnein, mitä liian välein kävin tekemässä tämmöisen, katsotaan lähelle, kauas. Mä tein niin pienen liikkeen, ja koska tää kamera oli silloin tuolla näytön alanurkassa, sitä ei edes huomannut. Mutta katsotaan, minä en nyt aio tehdä näitä liikkeitä. Ja katsotaan, pysyykö videokameraani hereillä. Jos ei pysy, sit mun täytyy tutkia, että miten me saadaan se pysymään hereillä, ettei mun tarvitsisi tehdä sitä niinku tätä koko ajan. Mutta sekka pieni. Joo, ei mitään. Aloitetaan sillä, että pistetään erilainen näkymä tähän feediin, streamiin. Eli näin. Siellä edelleen pyörii tämä ihana norppa. Hyvin moni teistä on varmaan törmännyt tähän kuuluisaan pyörivään norppaan, ja siitä on olemassa tämmönen aivan ihastuttava giffi, missä se vaan pyörii paikoillaan. Ja silloin kun mä törmäsin tähän kyseiseen norppa-videoon, pyörivään norppa-videoon, niin joku ihana rakastettava pöhkö oli tehnyt siitä semmoisen, kun se oli alun perin YouTube-video, jossa se norppa se oli niinku se oikea alkuperäinen video, se norppa vaan niinku pyörisi hetken aikaa, ja en edes muista kuinka pitkä se video oli. Mutta joku otti sen alkuperäisen videon ja teki siitä 12 tunnin version. Mä voisin itse asiassa jopa yrittää katsoa, jos minä löytäisin kyseisen bear with me. Katsotaan. Joo, siitä on siis tehty 10-tuntinen video. Mä muistin, että se olisi ollut 12-tuntinen, mutta 10-tuntinen. Ja katsotaan, siinä taisi muistaakseni olla myös aika pöhkö musiikki. Mutta koska minun nyt piti laittaa mun tietokoneen äänet hiljaiselle, niin mä en pysty kuulemaan, että onko siinä se pöhkö musiikki vai ei. Mutta kuten huomaatte tuossa noin, niin 10 tuntia. Jos haluatte itse katsoa sen, löytyy ilmeisesti vaan nimellä Spinning Seal 10 Hours. Joten sieltä vaan katsomaan. Mutta pistetään vaikka toi pyörivä norppa takaisin tuolta gifyltä. Ja minä aloitan minun aika lyhkäisen eläintarinan. Meinaat eläimet
ja luonto ovat olleet asioita, jotka ovat olleet minulle aina äärimmäisen tärkeitä ja läheisiä asioita. Ihan mini kakarasta palosammuttimesta asti eläimet ovat olleet minulle tosi rakkaita ja tärkeitä. Ja muistan aina lapsena leikkineeni, että hei, olen joku elukka. Ja yleensä se on ollut kissa. Mulla on joku ihme suhde kissoihin koko elämäni aikana. Ja sitten jossakin vaiheessa, tästä aion puhua joku toinen striimi, minusta tuli turri. Ja minun turrihahmoni on kissa. Ja mutta kissat on aina olleet mulle aika tärkeitä. Ja mulla on myös joku tietynlainen suhde kissoihin. En ole moneen kissaan törmännyt, jos yhteenkään, jonka kanssa mä en tulisi toimeen. Mä oon semmonen ihan rehellinen kissakuiskaaja. Ja sitten jossakin vaiheessa mun vanhemmat päätti, että he hankkii kissan kotiin lemmikiksi, koska he asuivat omakotitalossa ja niitä hiiriä oli sitten niin perkeleesti siellä talossa. Ja porukat hankki kissan ja se oli mulle semmonen, että on tätä. Mä en pysty elämään ilman kissoja. Se on it is how it is. Ja sekka pieni, mun täytyy hetken aikaa taas säätää täällä, koska olen vasta aloitteleva striimaaja ja tässä tulee vähän yllätyksiä, pylläreitä matkaan, koska en vielä tiedä yhtään mitä minä teen teknisesti. Joten no voi hemmetti, sekka pieni. Figuring out. Katsokaa kun norppa pyörii, keskittykää siihen kun minä sählään. Ja joo. Noin, jes. Sähläykset taas tehty. Joo, tosiaankin niin porukat hankki kissan. Jes. Sähläykset taas tehty. Jaha. Joo, tosiaankin niin Hetki, pieni. Otetaan nuo hemmetin äänet pois. Ette tuu taas ääniluupille, kuten mun ensimmäisessä striimissä tapahtui, koska I am still new at this. Forgive me. Mutta yes, noin. Kissoja. Minulla on tällä hetkellä 4 karvapersettä, 4 kissaa. Ja kiitos tälle varmaan johtuu mun porukoille. Tosin jos mun vanhemmat ei olisi kissoja hankkineet, niin mä olisin varmaan törmännyt jossakin kissoihin ja päättänyt, että hei, tää on mun toteemieläin. Kissat ovat minun toteemieläimiä. Ja kaikki kissaeläimet. Seuraavana suosikkina on just leijonat ja sitten on gepardit ja sitten on kaikki kissaeläimet. Herrana isä, rakastan niitä. Ja sitten porukoilla on ollut kissoja niin pitkään kuin asuin kotona. Ja sitten kun muutin pois kotoa, niin mä taisin elää joku vuosi ilman kissaa. Ja sit jossakin vaiheessa oli vaan silleen niin salamakirkkaalta taivaalta, että hei, kissa. Mä haluan nyt kissan. Joten hankin elämäni ensimmäisen kissan. Hän oli poika nimeltään Mörö. Hän oli aivan ihana ja rakastettava, kun on äijänköriläs. Mutta ikävä kyllä hän menehtyi nuorena, koska tipahti 6. kerroksesta asfaltille, eikä raukka selvinnyt siitä. Nykyään mulla on tosiaan 4 kissaa. Hetken aikaa oli vain 2 kissaa. Ja sitten jossakin vaiheessa 2 vuotta sitten ajattelin, että hei, mä haluan 4 kissaa. Ja sitten mä hankin 2 lisää. Ja mulla on ihana eläintarha kotona, mutta en enää ikinä halua 4 kissaa, koska se karvan lähdön määrä, mikä niistä karvapersestä lähtee, on aivan käsittämätön. Etenkin kun iskee se kuuluisa karvanlähdön aika,
niin 4 katista riittää kuule sitten ihan piruksi asti karvaa. Ja minä en vaan jaksa imuroida päivittäin. Joten tää on kivaa, mutta ei niin kivaa. Ja kissojen lisäksi minulla on myös ihana viljakäärme lemmikkinä. Hän on mun kissojen iät. Ensimmäiset sisarukset, he ovat 12-vuotiaat ja mun nuoret kissat on 2-vuotiaat, eli se on 10 vuoden ikäero. Ja minun käärme täytti tossa juuri 6 vuotta. Että kyllä tässä on hetki aikaa elätty tämmöisillä niinku, no kuten yksi kaveri hienosti sanoi, että minulla on kotona sekä karvaperseitä että yksi nahkaperse. Ja sitten kun minä mietin tätä enemmän ääneen, että onko tämmöinen jako, mitä muut on mieltä siitä, että on olemassa sekä karvaperseitä että nahkaperseitä. Ja yksi ihminen sanoi sen aika hyvin, että perseet kuin perseet, että kaikki ne mun lapsia on. Joo. Se, miten mun vanhuskissat päätyi mun luo, oli kaikki 4 kissaa on tullut tavallaan hyvän tekeväisyydestä. Tai niin kuin, mun kato, nyt on alkanut silmä kääntyä. Molemmat silmät kääntyy, itse asiassa aika siistin näköinen. Mutta niin tosiaan, mun vanhuskissat päätyi mun luo sillain, että tosiaankin tää mun rakas poika Mörö, kun hän kuoli, niin mä totesin, että mä tarvitsen heti kissaa mun elämään, että mun on pakko saada nyt jotakin, mikä vie mut tästä surusta pois, koska Mörö oli mun elämäni ensimmäinen oma lemmikki kautta kissa. Ja hänen menetys oli kyllä aika iso juttu. Mutta joo tosiaan, mä totesin, että mä haluan kissoja niin kuin nyt heti. Ja sitten se surutyö tapahtuu, kun se tapahtuu. Ja sitten mä löysin Torifiista ilmoituksen, että kissanpentuja. Otin yhteyttä. Se oli tosta, mikä Marttila vai mikäli onkaan tästä nyt vähän matkan päästä, niin siellä oli 2 tyttökissaa noudettavana ja noudin ne sitten. Mä en sinne Marttilaan, whatever. Ja siellä oli tämmönen vanhempi pariskunta, joka oli, ja tää on aivan saakeli liian yleistä, ne löysivät maalle hylätyn tiineen tyttökissan. Eli joku oli ottanut kissalemmikin, ei ollut steriloinut sitä, se oli tullut tiineeksi ja se oltiin vaan hylätty. Ja tää pariskunta, ajattelen mun silmät on kyllä niin saakeli vinkeät, sori. Ne oli sit ottaneet tän tiineen tyttökissan ja sit se oli saanut ne pennut. Ja pari oli jo noudettu ja pari oli jäljellä ja sitten mä menin vaan sinne hakemaan nää. Ja se oli onneksi, sanotaan, että ei voi sanoa, että se oli hyvä juttu, että Mörö menehtyi, mutta tämä pariskunta sanoi, että jos mä en olisi sillä viikolla hakenut näitä tyttöjä, niin ensi viikolla ne oltaisiin viety piikille. Eli tämä pariskunta päätti, että annetaan pennuille mahdollisuus, mutta jos niitä ei vaan noudeta, niin ne ikään kyllä, he pitää sen emokissa, mutta he ei pidä pentuja. Joten rakas Mörö menehtyi, mutta sen seurauksena 2 tyttökissaa saivat elämän ja ovat nyt eläneet 12 vuotta ja oletettavasti ihan onnellista kissan elämää. Ja sitten kun mä päätin, että mä haluan lisää kissoja, niin mä otin ihan yhteyttä eläinsuojeluyhdistykseen, paikalliseen eläinsuojeluyhdistykseen. Ja heillä on tämmönen kissatalo. Ja heillä on sama juttu, he ottaa näitä hylättyjä kissoja ja kissoja sinne hoitoon. Ja aika paljon siellä on myös tiineitä kissoja, kun on vaan dumpattu jonnekin, että emme halutakaan tätä, koska emme hoitaneet velvollisuuttamme. Saakeli. Niin joo. Otin sitten yhteyttä eläinsuojeluyhdistykseen ja sanoin, että haluan 2 kissaa, pentu ja sisarukset. Sukupuolilla ei väliä, mieluiten maatiaskissat, koska ne on terveen rotu, mutta silläkin sanoin, että ei sekään nyt ole ihan kiveen hakattu, että kunhan tulee 2 pentua, niin mä oon tyytyväinen. Ja sitten mulle ilmoitettiin jossakin vaiheessa, että täällä olisi nyt 1 tyttö ja poika, että tuukko katsomaan. Mä menin katsomaan, mä ihastuin heihin. Ja se, mikä on aivan uskomatonta, bonukset, on se, että eläinsuojelu
yhdistys kautta kissatalo, niin kissoja ei adoptoida ennen kuin ne on leikattu, ennen kuin ne on steriloitu. Joten ei sitten ikinä tapahdu tämmöisiä vahinkoja. Ja se oli, mä en edes tiennyt tästä. Ja se oli mun mielestä aivan uskomattoman ihanaa, että vau, siellä tehdään hyvää työtä. Hyvä kissatalo, hyvä eläinsuojeluyhdistys, hyvä. Ja onhan täällä Turun seudulla on yhtä sun toista eläinsuojeluyhdistystä ja ne tekee hyvää ja tärkeää työtä ja muistaakseen aika pitkälti vapaaehtoisvoimin pyörittää niitä hommia. Ja kun sinne kissatalolle meni ja katsoin niitä kissaraukkoja, kun on siellä niin kuin suhtilavissa häkeissä ja tämmöistä näin. Ja just sitä, että kun voi että kun olisipa itselläkin aikaa mennä sinne ja vaan seurustella niiden kissojen kanssa. Koska ei niiden elämä varmaan mitään ratkiriemukastakaan ole. Siellä vaan nönnötellä niissä häkeissään. Ja jos olet semmoinen, jolla on aikaa, jos tunnet ketään, jolla on aikaa, jos sulla on vaikka teini-ikäinen lapsi, jolla on aikaa, niin tupatkaa ne sinne eläintaloon tai niin kuin kissataloon, että hei, menkää viihdyttää näitä kissoja ja tekemään niistä sosiaalisia, koska mä huomasin, että kun nämä kissatalon pennut tuli mun luo, ne eivät ole tottuneet ihmiskontaktiin. Tämä tyttö oli vaan semmoinen, että hänen ei saanut edes koskea. Hän oli ihan älyttömän ujo ja semmoinen niin kuin kosketusherkkä. Mutta nykyään aika pian meni, että tytöstä tuli nyt semmoinen niin kuin halinalle, että se on koko ajan kyljessä ja koko ajan kiehnäämässä ja leipomassa ja huomio, silitä, mie. En olisi ikinä uskonut, että siitä ujosta pikkusen sintistä olisi tullut tommonen huomiohemuli. Mutta joo, ei mitään. Kissani ovat päätyneet tänne tavallaan hyvän tekeväisyyden kautta. Ja käärme ei. Käärme on, Suomessa on tämmönen 2 naista, kun kasvattaa viljakäärmeitä ja joitakin muitakin tämmöisiä matelioita. En muista enää mitä. Ja ne on tehneet sitä 20 vuotta, että ne kyllä tietää mitä tekee. Ja kun mä lähdin sitä käärmettä miettimään, niin oli sitä, että mä haluan kasvattajalta. Mä en halua eläinkaupasta, vaan kasvattajalta. No niin, eli tässä kävi juuri kun mä pelkäsin. Tämä saakeli videokamera meni pois päältä, koska se on ollut liian kauan päällä, blablabla. Eli tää ei vaan taju tää saakeli videokamera, että hei, tätä käytetään nyt, että älä nyt sammuta sitä. Ja siinä menee joku semmonen näin puolisen tuntia, että se sammuttaa sen. Joten riittää, kun mä välillä tökin tätä kameraa, että se ei sammu. Anyway, mä aion kyllä jossakin vaiheessa ostaa ihan niinku webcamin, joka tulee silleen niin kuin kiinteäksi osaksi tätä mun pikkustudiota. Mutta siihen mennessä mun täytyy joko googlettaa, että miten mä saan tämän automatic shut offin pois, tai sitten mun täytyy vaan tehdä tätä säännöllisesti. Oho, siellä näkyy kissateline, 1 2, ei kun 3. Ja katsotaan. Noin. Joo, tosiaankin käärmeen tarina. Mä halusin käärmeen kasvattajalta eikä eläinkaupasta, koska mä en ole ikinä omistanut käärmettä tai mitään terrarioeläintä. Ja mä halusin kasvattajalta sen takia, että mä voisin spämmätä niitä kysymyksillä, jos tulee jotain vastaan. Ja kun mä niin kun päätin, kun 2019 hankin mun pikku käärmösen, niin se taisi olla 2017, kun mä niin kun 2017 kun mä päätin, että hankin käärmeen, sit otin yhteyttä näihin kasvattajiin ja kyselin, no milloin teillä olisi käärmeitä, ja hitto nämä silmät on kyllä ihan saakelin tyymän näköiset. Anyway, sitten mä pommitin 1 miljoonalla kysymyksellä niitä kasvattajia, ja ne oli ihania, ne vastaili mulle. Sitten mä kävin Mikkelissä asti hakemassa mun käärmepoikasen. Ja sen jälkeen mä oon myös pommittanut 1 miljoonalla kysymyksellä, kun on tullut asioita vastaan, että tää iho harmaa, että onko tää joku ongelma. Ja
pitääkö toi terraario olla tuolla yöllä pois päältä ja niinku lallalla. Ja niinku maailman tyhmimmät kysymykset varmaan niinku tälleen, niinku, ketä on omistanut terraarioeläimiä ja niinku pitkään. Mutta mulle tää oli ihan uutta. Mä halusin tehdä sen kunnolla. Mä halusin, että toi käärme pystyy jättämään mahdollisimman hyvää ja luonnollista elämää terraariossaan. Ja se on mun tämänhetkinen eläintarha. Ja mun tosiaankin niin pitkään kuin mä oon muistanut, mä oon rakastanut eläimiä. Mä tunnen niihin enemmän vetoa kuin ihmisiin. Ja myös luonto, koskematon luonto ja ympäristö on mulle semmonen niin kuin kaunis asia, jota pitää haalia ja suojella. Ja sitä tällä hetkellä ei sitten hitto vieköön todellakaan tehdä. Joten nesteytystä. Hetkinen. Joten tänään ajattelin jutella vähän luonnonsuojelusta ja minulla on myös teeman mukainen mekko päällä, jossa on kissa. En näytä loppumekkoa, koska en pääse niin ylös. Mutta minulla on kissa mekossa, joka on päällä. Mut, lähdetään ihan ensimmäisenä liikkeelle sillä, että kun mä oon mietiskellyt nyt pari viikkoa, että mistä kaikesta mä höpöttelen täällä, niin lähdetään siitä liikkeelle, että mitä jokainen voi tehdä joka päivä arjessaan, ei maksa mitään. Mitä voi tehdä, että he voisivat ottaa osaa luonnonsuojeluun tai ympäristöaktivismiin ynnä muuta, niin mä katsoin tuossa ihan vaan, niin kun kattelin TVtä ja tuli mainos, jos toi rinkiin.fi. Odotas, kaivetaan se esiin. Jostakin. Tuolla. Elikkäs rinki on tää ja rinkiin.fi on osoite. Eli Rinki on nyt mainostanut sitä, että niin kun, kierrätä muovi. Please, kierrätä se hemmetin muovi. Ja tää on semmonen asia, mitä niin kun ihmiset voi tehdä ihan niin kun jokapäiväisessä elämässään. Kierrättäkää. Ottakaa se ei maksa montaa euroa hankkia monet semmoset pömpelit kotiin, jossa on poltto, bio, muovi, metalli, lasi, pahvi, paperi. Kyllä jokaisesta taloyhtiöstä löytyy. Biojätettä ei välttämättä löydy joka taloyhtiöstä, ikävä kyllä, mutta kyllä ne omenan raadot voi polttaakin. Ei se nyt ole mikään maailman suurin ongelma, jos se biojäte menee sinne polttolaitokselle. Mutta niinku, kierrättäkää hyvät ihmiset, että se on tehty niin helpoksi Suomessa, että on olemassa niinku noita kierrätyspisteitä, on olemassa, kun asun itse kerrostalossa, niin yleensä roskakatos, missä löytyy jokaiselle se oma pömpeli. Ja se ei ole mikään iso homma, vaan niinku huuhdella maitokartonki, huuhtele muovit, on se sitten mitä tahansa sä oot ostanut siinä muovissa, huuhtele. Tai miten toi rinki on sitä mainostanut, että vaikka se olisi likainen, niin pistäkää sinne saakelin kierrätykseen. Kierrättäkää se muovi. Tämä on tärkeää. Ja tolla tavalla ihan ketä tahansa voi osallistua jonkinlaiseen ympäristöaktivismiin, että älkää päästäkö sitä muovia sinne luontoon. Ajani, älkää hemmetti, viekö roskatko? Ei. Hyi. Tuhmat. Joka kun vielä kun aikoinaan omistin koiran, huomasin tämmöisen hyvin mielenkiintoisen ilmiön. Meinaa kun koiran kanssa käydään tuolla ulkona lenkillä, niin täällä kaupunkiympäristössä ollaan opetettu, että kerää ne kakat. Ota kakat pussiin ja heitä roskikseen. Joka on jollet sä ihan jossakin niin kuin asfalttialueella, vaikka
ydinkeskustassa, missä on 0 ruohoa. Jos se kakkaa jonkun kerrostalon juureen, niin totta kai silloin nostetaan se kakka siitä, kun ei se maadu mihinkään. Pitää odottaa seuraavia sateita, että se saattaa liueta ja sitten levitä vaan siihen asfaltille sellaiseksi kakkalammikoksi. Mutta joo. Mut mäkin asun aika paljon niin kuin täällä vihreän ympäröimänä yhdessä Turun lähiössä. Ja jos se koira kakkaa nurmikolle, niin miksi hemmetis mun täytyy se sieltä noukkia? Ottaa muovipussiin tai biopussiin ja heittää roskikseen, joka on käytännössä polttoroskis. Niin sinne menee niinku muovia ihan turhaa polttoroskikseen. Maatuva kakka menee sinne roskikseen, joka sille niinku mitä hittoa. Ja jos sä jätät sen kakan keräämättä, niin joku oikeasti tulee napisee, että hyi sua hyi. Ja toisaalta, jos ihminen tupakoi ja heittää se saatana tumpin sinne ojaan, ketään ei hätkähdä. Jos joku nakkaa jonkun lasipullo jonnekin, ketään ei hätkähdä. Jos joku heittää roskaa luontoon, ketään ei hätkähdä. Mutta auta armias, jos sinne menee biohajoava kakka, niin sitten ollaan helisemässä. Ja sitten ollaan silleen, että hyi, että toi on saasteista, toi on vaarallista. Think of the children, siis kaikki ne mahdolliset tulee sieltä ja silleen niinku, ootteko te nyt? Ei. Hyvät ihmiset, ei. Miettikääs 3 sekuntia. No joo. Mut joo, siis täältä tosinkin voi Ringin nettisivuilta löytää vaikka että lajittelua, että la ja jos sä et tiedä miten lajitella tai tämmöistä näin, niin kyllä netti kertoo. On olemassa tää Ringi ja sitten en muista mitä muita nettisivuja niitä on, mutta katsotaan. Mitä tää kertoo? Joo. Ai niin, tämä. Se taisi olla tämä, mitä mä okei. Joo. Täältä löytyy aika hyviä linkkejä. Ja jos et tiedä, niin ihan varma, kun KVG, kuten joskus äitini sanoi ja minä siitä järkytyin. Mut joo, ja siis kyllähän niinku löytyy, että jos et tiedä, että mihin vaikka joku paristo viedään, niin kyllä löytyy aina joku paikka, että niinku... Martat, totta kai. Hyvä yhdistys. Martat aina tietää vastauksen kaikkiin. Tai kaikkeen. Hyvä Martat. Ja mut joo, mitä sä voit tehdä joka päivä? Kierrätä, lajittele, ajattele edes 3 sekuntia. Ja sitten jos lähdetään niin kun astetta edemmäs, ja minä itse, mua nolottaa, mä tein tämän vasta ihan juuri, niin mitä voi tehdä, on ota yhteyttä johonkin luonnonsuojeluyhdistykseen. Minä tässä tätä striimiä ajatellen vähän googlettelin ja luonnonsuojelua ja eläinaktivismia ja eläinsuojelua ja tämmöistä näin. Sitten mä olin silleen, että Suomen luonnonsuojeluliitto, no hemmetti. Mä menin heidän nettisivuille ja sitten mä liityin jäseneksi. Täältä löytyy ylhäältä yksinkertaisesti liity jäseneksi. Ja tätä kautta. Ja sitten täällä on etunimi, sukunimi ja lähetä. Ja se on... Ja jäsenmaksu on 45 € vuodessa. Mä tarkistin sen, kuinka paljon tämä on päivässä rahaa. Ja nyt minä häpeäkseni on unohtanut paljonko se on päivässä. Mutta jos 45 € vuodessa ja sä jaat sen 12, sä pääset, että kuinka monta euroa se on kuukaudessa. Ja sitten mä oikeasti nyt mun on käytettävä
kalkulaatoria, että katsotaan mitä 45 euroa on, kun sen jakaa päivillä. Joo. Se on 12 senttiä per päivä, jos sä liityt täysjäseneksi. Eli ei ole kyllä mikään iso määrä rahaa. Eli mieti vaikka sillä, että no, mitäs 45 euroa voisi olla? No en kyllä äkkiseltään keksi, että mistä itse voisin karsia 45 euroa. Mutta eiköhän jokaisen ihmisen, aikuisen työssä käyvän ihmisen budjettiin mahu 12 senttiä per hemmetin päivä. Lasketaan nyt vielä mikä se on kuukaudessa. Katsotaan jaettuna. Se oli 3,75 € kuukaudessa. Jätä se saunaolut ostamatta ja se on sillä selvä. Per kuukausi. Yksi hemmetin saunaolut. Jätä se ostamatta. Niin ei sä sillä tuet luontoa. Eiköhän se ole se arvosta. Ja liityn jäseneksi. Liityin tossa joko alkuviikosta no jossakin vaiheessa liityin. Ja siitä kun liittyy jäseneksi, niin sai, katsotaan missä se lukee. Ei lukenut tuolla, mutta jos, ai että nämä mun silmät on hirveät. En pääse tästä yli, nämä ihan hirveät piilarit. Mutta joo, kun liittyi jäseneksi, niin siinä samalla sai kangaskassin, Luonnonsuojeluliiton kangaskassin. Ja kuinka sattuikaan, se tupsahti mulla eilen postista. Joten tämä striimi on myös tämmönen unboxing. Meinaat, tämmönen oli tossa mun lattialla, kun eilen saavuin töistä. Ja mä olin silleen, että jossakin vaiheessa mä olin aika kiivas käyttää Torifiitä. Mä en sieltä mitään tilannut vähän aikaa, että miksi mulla on pussi, jossa on selkeästi tai kangasta sisällä. Se on kato lähempää, että ai niin, se hemmetin kangaskassi. Joten nähdään nyt yhdessä, että millainen tämä ihana kangaskassi on. Avataan. Hitsi, tarvitsisi nyt jonkun rahapeliautomaatin musiikin. Ja se on vihreä. Totta kai se on vihreä. Katsotaas. Tuolta se tulee. Katsotaan eka joku lippulappu. Käytännössä niin kiitellään paljon, että hei, kiitos kun annoitte meille rahaa. Olkaapa hyvät. Ja otetaan nyt tää kassipussukka täältä ulos. Ja millainen se on? Siellä on tää kuuluisa norpa. Se on ylös alas norpa. Käännetään norppa oikein päin. Eli siellä on se on huokaus. Unohdin koko saakelin kamerasysteemin. Joo. Se ei olekaan näemmä niin kuin puoli tuntia, vaan se on huomattavasti lyhkäisempi aika, olisiko koko saakeli 10 minuuttia. But anyway, kassi. Siellä on toisella puolella norpa. Ja tommoinen. Ja siellä on myös toinen puoli. Ja sielläkin on kuva. Tai kyllähän kangaskasseissa on aina 2 puolta. Mutta siellä on toinen puoli, jossa on kuva. Ja siellä on... Mitä se lukee? Lähiluonnon ykköspuolustaja. Se on semmonen sydän.
Joten tämmösen saat. Tää tuntuu semihepposelta. Tästä ei ihan mitään niin kuin, ruokaostoskassia saa. Mutta joo. Ja koska tää oli mulle, mä toivoin, että näin tässä käy, ja niinhän siinä kävi, koska kangaskassi on valmistettu 100% kierrätysmateriaaleista. Näin. Joten ja sitten täällä on lisää tekstiä tällä nurjalla. Luetaan se ääneen. Tää on uutta mullekin. Saimaannorppa on yksi maailman uhanalaisimmista hylkeistä. Tämän ikävä kyllä tiesin jo. Niitä elää vain Suomen Saimaalla. Luonnonsuojeluliitto tekee pitkäjänteistä työtä elinympäristöjen ja uhanalaisten lajien, kuten ainutlaatuisen saimaannorppamme puolesta. Kangaskassin tuotoilla suojellaan suomalaista luontoa, kiitos kun olet mukana. Joten antakaa se saakelin saunaoluen verran per kuukausi hyvään tarkoitukseen. Saatte myös tämmöisen hienon kangaskassin ja sitten kun me nähdään tuolla Turun kaupungilla samat kassit päällä, me voidaan olla se fist bump. Me tehtiin hyvää. Ja nyt kun päästiin juttelemaan saimaannorpista, niin minä itse asiassa tein tämmösen lahjoituslinkin. Mulla on missä se on, sekka pieni. Tein tämmöisen henkilökohtaisen keräyksen Saimaannorpille. Ja mä voin avata tän, näyttää tän tänne. Tämä on minun lahjoituslinkki. Tässä näin. Ja lahjoittakaa. Mä heitin sinne vaan niin kuin satunnaistavoitteen, joka on 500 €. Tossa näkyy. Ja tämä 25, ikävä kyllä niin moni ihminen ei ole vielä lahjoittanut, se on minun henkilökohtainen lahjoitus. Ajattelin, että polkastaanpa tällä liikkeellä. Niin 5% on jo, 5% on jo saavutettu 500. Minä itse, mutta tämän linkin minä sitten jaan minun sosiaalisessa mediassa, Instagramissa ja X:ssä. Olen nimellä Tulen Raivotar. Sieltä löytyy sitten toi linkki myöhemmin. Ja myös Facebookissa olen nimellä Raivotar Tuli. Sinne mä jaan ton linkin. Ja tosiaankin siis, kuten tämä minun hieno osuva otsikko sanoo, norpat ovat sympaattisia lylleröitä. Tuetaan heidän hyvinvointia. Olisin halunnut kirjoittaa sinne vähän enemmän, mutta siinä oli vaan muistaakseni 70 kirjainta mahdollisuus, että sinne ei pystynyt kirjoittamaan enemmän. Mä olisin halunnut kirjoitella, että kuutit on söpöjä karvapalleroita ja sitä sun tätä, että empaattisia pikkulylleröitä, että annetaan niille rahaa. Mutta toi oli se, mihin mä nyt sitten päädyin. Joo. Eli se oli tämmönen, saimaannorpat ovat, niin kun, olen aina tykännyt norpista ihan älyttömästi, hylkeistä ja sitä, että kun meillä on täällä Suomessakin noita ihania saimaannorppia, ja kun mä sain tuossa tietää, että raukat on uhanalaisia, niin mähän sain kunnon härslagin siitä, että niin kuin ei. Niin kuin Suomessa on aivan älyttömästi koskematonta luontoa. Täällä on ihanasti kaikkia eläimiä. Meillä on niin kuin Pohjoismaiden suurin petokissa löytyy meiltä, ilves löytyy meiltä. Meillä on ahmat on aivan ihania, karhut, fuck yeah, anteeksi. Susia, hirviä, täältä löytyy vaikka pieniin talitintteihin asti. Tämä Suomen luonto on vaan niin älyttömän kaunis. Ja
se oli joku telkkarimainos, olisiko se ollut just WWF vai Luonnonsuojeluliitto vai mikä, niin oli just mainos, että joku saakeli oravakin on uhanalainen Suomessa. Miten hemmetissä? Mitä? Suomihan pitäisi olla kuuluisa siitä, että täällä on paljon sitä hyvää ja koskematonta luontoa ja niin kuin luonto voi hyvin. Mutta jos joku saakelin oravakin on uhanalainen, niin sitten ei ole kyllä asiat yhtään hyvin. Että joo. Semmoista. Oho. Mutta joo, tosinkin tämä mun lahjoituslinkki löytyy sitten mun sosiaalisesta mediasta. Menkää rakkaat ihmiset lahjoittamaan. Ja hörppy. Toinen hörppy. Mutta joo. Katsotaan, mitäs muuta mä oon tälle päivälle suunnitellut. Mä oon postitlappuja ja lippulappuja ja kirjoittanut sinne ylös ja kirjoittanut tänne ylös. Ja ai niin, myös mitä sä voit myös tehdä, kun oli puhe aikaisemmin kierrätyksestä, niin mitä sä voit tehdä, pistetään taas niin kuin tää norppa pyörimään, mä vaan rakastan tätä. Millä pienillä muutoksilla sä voit, no siinä ei välttämättä ehkä niinku ole luonnonsuojelu senkaan mitään tekemistä, mutta jonkinlainen eläinsuojelu, eläinaktivismi, eläinten hyvinvointi. Se on seuraavaksi, miten voit parantaa oman lemmikkisi hyvinvointia pienillä asioilla. Mä kuulin työkaverilta, kun aloitin kyseisessä työssä 13 vuotta sitten, eli kun oli vielä tää möröpoikainen, niin toi mun työkaveri puhui mulle semmoisesta asiasta kuin raakaruoka. Ja mä olin siihen, että anteeksi, mikä? Koska totta kai kissalle on annettu raksuja. Raksut on ostettu kaupasta, ihan elintarvikekaupasta, Prisma, mistä tahansa. Raksut ostetaan sieltä. Ja sit tää mun työkaveri, että no, hän on aina antanut se eläimille raakaruokaa. Mä olin ihan semmoinen mikä? Raakaruoka? Missä puhut? Eli lyhvirkau, no fiksataan vähän kameraa, noin. Lyhvirkau on se, että koska lemmikit eivät ole ihan, heti kun puhuin, tähän tuli yksi mun vanhus. Tää on toinen vanhuksista. Hän on pikkuinen ja söpö. Ja aina kun mä oon tietokoneella, hän tulee tähän minun ja näppäimistön väliin hengailemaan. Mutta joo, siis raakaruokinta. Raakaruokinta se pohjautuu siihen, että kissat ja koirat ja kaiken maailman hamsterit, ne ottaen huomioon esimerkiksi, että kuinka pitkään just jotain kissoja ja koiria on ollut, tai no koirat on ollut suden muodossa, dingojen muodossa, kaiken maailman kettujen muodossa, kuinka pitkään niitä eläimiä on ollut, ja siihen suhteutettuna kuinka vähän aikaa ne on ollut ihmisten lemmikkeinä. Joten silloin kun koirat oli susia tuolla luonnossa, ei ne mitään saakelin raksuja syönyt. Ne söi lihaa. Ja sama juttu kissoilla. Kissat niistä on tullut lemmikkejä vasta siis ei ole montaa tuhatta vuotta, että kissat on tulleet lemmikeiksi. Joten niille luonnollinen tapa syödä on liha. Koska kissat on yleensä syöneet niitä niin kuin jyrsijöitä ja lintuja ja ollut tälleen, että miksi kissa otettiin jemekseen, oli just se, että kun ne söi niitä on viljavarastoja, jossa on hiiriä, niin kissa syö hiiret. Ja en ole tätä faktaa tarkistanut, mutta mä oon kuullut jostakin, että se ei ollut ihminen, kun päätti käsyttää kissan. Se oli kissa, kun päätti käsyttää ihmisen. Eli kissa on tajunnut, että hei, että jos musta tulee kaveri ton kaljuperseen kanssa,
niin mä saan sieltä turvapaikan, helposti ruokaa ja rapsuja. Joten kissa lähestyi ihmistä ja siitä tuli tämmönen nykyajan symbioosi, kun mitä ihmiset ja kissat on, kuten ihmiset ja koirat. Ilmeisesti sitten taas koirasymbioosi oli silleen niin kuin vähän molemminpuolista tai ihmisen kautta, että koira tai susi kesytettiin ja siitä tehtiin koira. Mutta kissa oli silleen, nää, minä menen ton luo, minä kehrään, minä miuun, kurrrr, rakasta minua, ja tässä sitä ollaan monta tuhatta vuotta myöhemmin. Kissat päättivät kesyttää meidät, ei toisinpäin. Niin anyway, raakaruokinta on sitä, että kun on olemassa jopa nykyään aika hyvälaatuisia raksuja, jossa ei käytetä viljaa ja ne on luonnonmukaisia ja laada liipalaapa. Mut ei. Joten minä ruokin minun katit. Eläinkaupoista saa raakaruokaa pakastealtaasta ja se on yleensä joko lihapullia, jossa on käytetty pelkästään, ei mitään ylimääräistä, kun on mössätty joku osa eläimestä. Mut mä itse ruokin mun kateille kanankauloja ja kanan kivipiiroja. Aluksi näille mun vanhuksille mä sulattelin vaan kanan siipiä. Mutta sitten jossakin vaiheessa mä olin silleen, että tää ei ole nyt tarpeeksi tasapainosta, koska silloin kun kissat söi niinku lintuja ja jyrsijöitä ja tämmöistä näin, ne syö koko eläimen. Ja siellä eläimen sisällä on niin kuin elimiä, mistä saa kaiken maailman vitamiineja ynnä muita, ne on terveellisiä. Ja aluksi mä syötiin mun kissoille niin kuin kauloja ja sydämiä, mutta sitten ilmeisesti toi kivipiira on vähän parempi ja monipuolisempi. Niin sit vaan niin kuin joka päivä kissat saa aamulla kaulan ja kivipiiran, illalla kaulan ja kivipiiran. Ja sitten mulla on mahdollisimman luonnollista raksua, jota niillä on aina kupissa. Joten jos ne haluaa vaikka välipalaa, kun mä oon töissä, niin sitten ne käy siellä raks, noni nam nam. Ja mä muistan aikoinaan, kun möröä aloin ruokkia raakaruokinnalla, niin herranen isä, se kissa muuttui. Se oli ennen semmonen vähän löysä kissa, koska se on sisäkissa, se ei pääse juoksentelemaan ja treenaamaan ja lihaksia, äijä, testosteronia, vaan niinku se oli vähän sellainen löllö. Se oli semmonen sylipoika, niin totta kai se on vähän pehmeä ja löllö. Mutta sitten kun mä aloin ruokkia sille raakaruokaa, niin herranen jumala, se läski vaan suli pois ja tuli lihakset tilalle. Ja mä katsoin sitä niinku muodonmuutosta, että oho, wow, okei, nyt ymmärrän, nyt ymmärrän. Ja sehän on itse asiassa ihan sama juttu ihmisillä. Nykyään on paljon ylipainoa, ei sen takia, että hiilareita syödään, vaan sen takia, että syödään prosessoitua ruokaa. Jos ihmiset söisivät, mitä vähemmän prosessoituu, sen parempi, niin sitä saakelin löllöä ei keräydy sit sun vyötärön ympärille. Syö mahdollisimman luonnollista ruokaa, vähemmän prosessoitua, tekee sulle hyvää. I guarantee it. Mutta joo, kierrättäminen ja jos sulla on lemmikkejä, hanki ne jostakin eläinsuojelusta, että autetaan eläimiä hädässä. Ja jos sulla on niitä lemmikkejä, niin raakaruokinta. Oikeasti. Jos sulla ei ole eläimet raakaruokinnalla, siirrä ne siihen ja katso, kun ihme tapahtuu. Ne turkki kiiltää, silmät kiiltää ja niistä tulee selkeästi ihan erilainen elämänlaatu niillä eläimillä. Aivan erilainen. Ja alussa tämä ei ollut ongelma, koska etenkin kissat, ne oli jotain navettakissoja, nehän ei niitä ruokittu. Joskus annettiin lasillinen maitoa, mikä oli kyllä ihan hitomainen fiasko. Mutta nesteytys. Mutta jos eläimet osaisivat puhua, niin he kyllä ihan satavarmaan sanoisivat siitä, että kiitos.
sekka pieni taas. Asioita. Noin, jes. Noniin, eläimiä. Niiskutus. Okei, mitäs lisää mulla oli? Ai niin. Jokainen meistä, ainakin länsimaissa, tuntee David Attenborough. Ja odota sekka pieni. Mä teen edelleen asioita. Teenpä tommosen. No. Jokainen länsimaissa, joka on ikinä yhtäkään luontodokkaria nähnyt, tuntee David Attenborough. Brittiläinen hän on jo oikeasti, ei se vielä taida 100 vuotta olla, mutta aika pirun lähellä ollaan. Tuossa just koronan alla hän teki tämmöisen dokumenttielokuvan, missä hän itse reflektoi sitä, että mitä luonnolle on tapahtunut sinä aikana, kun hän on ollut elossa, kautta kun hän on tehnyt näitä luontodokkareja. Ja se tuli ihan Finkinoon näytille, ja se oli kyllä sitten niin älyttömän mielenkiintoinen dokkari. Ja jos et ole sitä nähnyt, dokkarin nimi on siis A Life on Our Planet. IMDb:stä jopa löytyy traileri sille, mutta jostakin kumman syystä se traileri ei kuulu. Ei tule ääntä ulos. Mä yritän uudestaan, katsotaan. Joo, ei. Kato, tämän mukaan se olisi Netflixissä. Mut hei, katsotaan, jos YouTube auttaisi mua. Jos auttaisi... Jos täältä löytyisi toi traileri. Ja täällä on itse koko dokkari löytyy täältä. Oho. Katsotaan official trailer ja katsotaan. Jos tästä kuuluisi ääntä. Tonight, you've got rather different tell you. I am David Attenborough, and I am 93. Okei, eli jos 2020 hän on nykyään siis 90/8. Edelleen porskuttaa. Hats off. Jatketaan. I've had the most extraordinary life. It's only now that I appreciate how extraordinary. The living world is a unique and spectacular marvel. Yet the way we humans live on Earth is sending it into a decline. Human beings have overrun the world. We're replacing the wild with the tame. This film is my witness statement and my vision of the future. The story of how we came to make this our greatest mistake. And how, if we act now, we can yet put it right. Our planet is headed for disaster. We need to learn how to work with nature rather than against it. And I'm going to tell you how. Semmonen. Tosinkin mä kävin kattoo tuon leffassa, kun se näytettiin siellä. Ja mä veikkaan, että varmaan suurimmalla osalla ihmisistä on toi Netflix. Kattokaa tuo. Tuo oli hyvin koskettava, äärimmäisen pysäyttävä, vähän järkyttäväkin, mutta katsomisen arvoinen. Ja en halua spoilata paljolti siitä mitään. Sanotaan, että toi traileri oli ihanan ympäripyöreä, se ei spoilannut yhtään sitä dokkaria. Mutta mun on pakko spoilata sen verran, että mikä se tavallaan se ydinajatus, mikä sieltä tuli. Säädetään taas
Doink. Mikä se oli se ydinajatus, mikä mulla jäi siitä dokkarista mieleen, oli se, että jos ihmiskunta jatkaa tätä rataa, jos ihmiskunta tuhoaa ympäristönsä ja samalla itsensä, ja jos ihmiskunta häviää sen takia, luonto kyllä keksii keinon parantua ja maapallo sitten taas jatkaa rataansa ilman ihmisiä. Eli se idea on siinä, että jos ihmiset ei nyt tee jotakin muuttaakseen tapojaan, ihmiskunta pysähtyy, mutta maapallo jatkaa. Mutta jos ihmiskunta tekee jotain, niin sekä ihmiskunta että maapallo jatkaa. Mutta mitä tapahtui? Maapallo jatkaa. Se oli se, mikä mulla oikeasti niin jusähti mieleen, että toi on muuten totta. Että maapallo on selvinnyt, kuinkahan monta sukupuuttoon, tai siis niin tämmöistä katastrofia, mä muistan, oliko se joku 5 vai 6 kertaa, maapallo on menneet semmoiset niin ympäristökatastrofit läpi, että niin kuin, käytännössä kaikki on vaan wiped clean, mutta life finds a way. Ja elämä jatkuu ja tuli uudenlaisena takaisin ja taas mennään. Sitten tapahtuu jotain. Kuuluisia näitähän on just kun tää iso kivi läsähti maapalloon, sinne meni dinosaurukset. No sitten alkoi nisäkkäiden aika ja tässä sitä ollaan. Haloo! Ja se ei ole ollut ainoa laatuaan, vaan niitä on ollut monta. Ja nyt tällä hetkellä näyttää siltä, että jos mitään ei muutu, niin ihmiskunta tekee sitten oman fiaskonsa, kuolee siinä sukupuuttoon. And yet life finds a way. Elämä jatkuu. Tavallaan tai toiseen. Elämä jatkuu ihmisellä tai ilman. Mutta se oli tavallaan aika niinku lohduttava tieto, että elämä jatkuu. Se oli silleen niinku hyvä. I'm good. I'm okay with this. Ja tästä aasinsiltana, mitä mä sanoin aikaisemmin, että mä oon aina rakastanut eläimiä. Ja jossakin vaiheessa mulla on semmoisia introverttivaiheita. En tykkää ihmisistä. En välttelen ihmisiä. Siis mulla on hyviä, rakkaita sukulaisia sydänystäviä. Mutta ihmisyys silleen yleisesti en ole mikään ihmisyyden ystävä. Ja joskus, jos mulla on semmoinen ihmisviha ja introverttiolo, niin ne on niitä hetkiä, että mä en tee ystäviä silloin. Vaikka tulisi kuinka ihana ihminen vastaan, niin ei onnistu. Ja kerran tapahtui tälleen. Mulla on yksi semmoinen mua 13 vuotta nuorempi sälli. Tutustuttiin yhden yhdistyksen kautta tuossa joskus 2019-ish. Se oli itsenäisyyspäivä 2019. Me oltiin molemmat saman tuttavapariskunnan luona istumassa iltaa, viettämässä itsenäisyyspäivää. Ja kaikki muut siellä poltti, paitsi minä ja tää Junnu. Ja siinä sitten jossakin vaiheessa hyvin tyypillisesti kaikki muut lähti tupakalle. Sitten mä ja Junnu vaan istuskellaan siellä olohuoneessa, että mitäs nyt? No, tuttavapariskunnalla oli koira. Minä en itse muista tätä, ja mä olin sen ihan selvin siellä, joten mua ihmetyttää, että miksi mä en muista tätä. Mutta Junnu kertoi mulle jälkikäteen, että siinä kun oltiin vähän niinku awkward silence, ja siinä vaan niinku vähän katseltiin toisiamme, ja mä sitten siinä niinku rapsuttelin ja paijailin koiraa, ja itse en muista sanoneeni näin, mutta kuulostaa niin tyypilliseltä minulta, että mä olin vaan sitten rikkonut hiljaisuuden katsomalla sitä tyyppiä silmiin ja sanomalla, että anteeksi, minä en ole ihminen, minä olen eläinihminen. Kääntynyt takas koiraan päin ja jatkoin rapsuttelua. Ja sitten pari kuukautta myöhemmin meistä tuli ihan älyttömän hyvät ystävät. Että olen jättänyt siis hyvin
mieleenpainuvan ensivaikutelman. Ja siitä huolimatta hän halusi tutustua muuhun. Ja ollaan nykyään ystäviä, joten se meni hyvin. Mutta joo. Mulla on tässä nyt aika pitkälti nesteytys. Mä oon tässä nyt aika pitkälti tunnin hölötellyt. Onkohan mulla vielä jotainkin, mistä mä haluaisin hölötellä? Luonnonsuojeluliitto on nyt taputeltu. Kierrätys taputeltu. Attenborough-dokkari taputeltu. Tuota en tarvitse enää. En tarvitse myöskään. No toi olkoon vaikka taustalle. Niin mun alkuperäinen suunnitelma oli silleen, että sitten kun multa joko loppuu ideat tai mä kyllästyn omaan ääneeni, niin katsotaan söpöjä eläinvideoita. Ja ensimmäinen juttu, mikä mä tarkistin, on se, että miten toi Norppalive toimii. Ja ikävä kyllä Norppalive on vaan tietyt kuukaudet kesällä, joten tällä hetkellä ei ole Norppaliveä. Ja Norppalivestä on kyllä YouTubessa tiivistelmä, mutta se alkaa siinä, että siellä on studiossa toi pari äijää ja ne puhuu paskaa. Ja mua ei se kiinnosta, mua kiinnostaa ne norpat. Kyllä siinä lopussa sit näytetään niitä norppia. Mutta mut sit mä totesin, että antaa se Norppalive olla. Että katsotaan kesällä uudestaan, kun on ajankohtaista, että jos pitäisi joku Norppalive-striimin ja höpöttelisi norppa-asioita. Mutta ennen kun mennään eteenpäin, niin mä haluan katsoa, löydänkö mä joku söpön videon, missä näkyy kuutti. Eiköhän niitä löydy. Ja itse asiassa mikä tahansa video, missä näkyy kuutti, on automaattisesti söpö. Joten katsotaas. Ilmeisesti kuutti nämä tarkoittaa jotain. Okei. Tämäpä... Aika paljon Korkeasaari-videoita. Oi, söpö. Tui. Mutta nää ei ole niitä pörrökuutteja. Missä on nämä pörrökuutit? No on jotain pikkuhylkeitä. Mä haluaisin kuutin. Nyy. Onko ainakin pentuja? Ei, kun nyt on jotain koiranpentuja. Mitä koiranpentuja? Katsotaan mitä kuutti sanoo. No niinpä, ei hemmetti, nonni. Kuutti on ilmeisesti joku saakelin tubettaja, nonni. Nämä ainoa niin autenttinen pörrökuutti, mikä löytyi, oli tämmöinen. Joten katsotaanpas, mitä. Kokkaus? Ei kiitos. Herkut? Hesburgerista. Edullisesti Foodorasta. Suosittelen Sensodyne Clinical. Varmaan joku päivä mä aion käyttää rahaa siihen, että näitä saakelimainoksia ei tule. Noniin, siinä on rehellinen pikku kuutti, pörrö. Ne on tommosia ihan valkoisia pörröläjiä. Jaha. Jaha, enkä minä pystykään katsomaan YouTube-videoita, kun mä oon OBS:ssä. Mielenkiintoista. No se uudestaan. No pitäis pystyä, kun mä katsoin sen Attenborough-jutun. Katsotaan. Okei, se nyt ihan totaalisesti jysähti.
Otetaan ihan mikä tahansa muu video. Otetaan nyt vaikka tämä tästä. Hyvin mielenkiintoista. YouTube jo sähti. No. Katsotaan, jos se tehdään jostakin toisesta selaimesta. Näin. Hyvin mielenkiintoista. Jaha, en tiedä näkyykö se siellä striimissä vai ei, mutta mun netti kaatui. Hyvin mielenkiintoista. Katsotaan. Mennään takas tähän näin. Nyt näytetään nettihuijareille närhemunat. Ärimöri, saakeli YouTube, saakeli mainokset. Uusi yritys. Joo. Sitä on aivan niin saakeli ihania lölleröitä noi kuutit. Kato nyt miten se löllää. Blöb. Oi häntä. Nää. Siinä se vaan on. Pikku kuutti. Kato nyt sitä. Voi antaa. Mutta ilmeisesti kun hän tulee perässä. Älä mene. Voi ei. Anta. Mö.
Kyllä mä itse tässä vaiheessa... En minä oo sun äitis, kuule. Mene tuonne mereen. Ja sekunniksi kun unohtaa saakeli videokamera, niin dydydy. Mut joo, siis sillä niinku... Kyllä tuossa vaiheessa mä olisin jo sille ihan huolissaan, että onko tää raukka niinku oikeesti eksynyt. Löytääkö se kotiin? Ja jos mä nyt tästä hiihdän menemään, niin kuoleeko se? Että... Voi ei. Tuollaisia mun kissat tonne tulee tohon sillä niinku rapsu. Ei oo todellista, rapsuta mua. Mö. Itse asiassa yksi mun kissoista melkein jopa kuulostaa tuolta siis noista mun vanhuksista. Vaan toinen pitää ääntä ja se kuulostaa ihan järkyttävältä. Se ei nauvu, se ei miu, se narisee. Siitä lähtee ihan järkyttävä ääni. Ja muistuttaa vähän ton kuutin örinää. Ja tossa aikaisemmin, kun toi kuutti oli se... Niin mä jäin kuuntelemaan sitä, että hei, tuolta mäkin kuulostaa, kun mulla on vatsatauti ja mä yrjöän. Ei kuulostanut söpöltä. Katsotaan, mitä toi sanoo toi teksti. Koska mä oikeesti alkoi huolestuttaa, että mitä kuutti. Okei, joo, hyvä. Eli ilmeisesti kuutti palautettiin veteen, se oli menossa väärään suuntaan. Ja sitten kun myöhemmin hiihtäjä kävi katsoa tilannetta, siellä se oli sen todennäköisesti sisarustensa ja äitinsä kanssa. Eli niin kuin hyvä, onnellinen loppu, ainakin tavallaan. Aivan ihana möllerön pöllerö. Virheenkö minä sinut otin, kaveri? Joo. Milloin menee netti, milloin kaatuu studio, milloin sammuu tää saakelin kamera. Joo. Mulla on jotakin ATK-kavereita, kun mun pitää vähän kysellä niiltä, että voitteko te vähän niinku auttaa mua, koska tää on ihan käsittämätöntä. Frozen Planet-juttuja. No niin. No siinähän näkyy tommonen perinteinen valkoinen pöllerö. Ja yhtäkkiä yllättäen valkoisia, koska se on tommonen suojaväri. Joo. Asustelee lumessa, niin jos se on semmonen tän värinen tumma kaveri, niin se oli vähän sillä, että se on alta aikayksikön joku saakeli karhu on syönyt sen jo.
Siis niinku hylkeiden tapa liikkua vaan jotenkin sillä niin älyttömän söppö. Ne vaan lyllertää menemään niinku mahaläskeillään. Oh voi. Ne on niin pieniä ja valkoisia ja pöllösiä. Pikkuhylkeet. Ja ilmeisesti Silphub on joku saakelin puukko. No niin, mikäs siinä? Ja sitten täällä on vaan jotain saakelin puukkojuttuja. Siellä on. Mutta kuutti. Sille on olemassa Suomessa ihan oma sanansa. Tämä on kuutti. Varmaan sillä kun täällä on tämä meidän kuuluisa saimaannorppa, niin me ollaan sitten annettu niille yksiä sun toisia nimityksiä ja ne. Harp seal. Mikäköhän se on? No nyt löytyy näitä pikkupörjäisiä. Voi. Nyy. Mä en kestä. Voi pikkunen, voi ei. Siinä meinas käydä huonosti. Ei mitään minä pistän taas klassikon tänne pyörimään sinä aikana kun minä käyn kamera. Sinä aikana kun minä käyn tankkaamassa vähän mehua, minun lähde on kuivunut, joten nauttikaa pyörivästä hylkeestä. I'll be right back. Noniin, kävin myös suoristamassa silmät, joka tapahtuu aika groteskilla tavalla. Otan vanupuikon ja vaan pyörittelen tuota piilaria siinä, että se menee oikeaan kohtaan. Noniin, katsotaan. Saattaa olla toi YouTube jotain kettuili, jonka takia nettikohan kettuili ja kaatuili. Niin siirrytään Instagramiin ja Minä en hirveästi seuraile asioita missään sosiaalisessa mediassa. Ei mun juttu. Mutta pöllöt. Se on ollut myös ihan lapsuudesta asti asia. Eläin, jota mä oon vaan aivan hulluna rakastanut. Itse asiassa, odottakaa Sekka. Odottakaas pidempi Sekka. Noniin, löytyihän se. Hetkinen nesteytys. Noniin, elikkä saanen esittää teille elämäni pisimpiaikaisen pehmolelun,
Öllöpöllö. Hän on tämmönen mukava pikku pöllöpehmolelu. En muista mistä on saanut, mutta on ollut reilusti alle 10, kun mä oon saanut tän. Ja se oli pitkään mun rakkaimpia pehmoleluja. Ja kyllä edelleen tulee semmonen sydänhän tässä sulaa, kun öllöpöllöä käsittelen. Että mulla on ollut kyllä siis niin hyvä nimi mielikuvitus lapsena kuin Öllöpöllö. Öllöpöllö. Hän on edelleen rakas. Niin katsotaanpas. Nynny. Hetkinen taas. Sanoin putkinen. Review. Everything you wrote. Noniin. Noniin, kaikki toimii taas. Hyvä. Joo. Öllöpöllö. Joten katsotaan pöllöjä. Koska pöllöt ovat niistä isolla ja kirrosanan söpöjä. Ja mulla on pari instatiliä. Yksikään niistä ei ole henkilökohtainen. Yksi on semmonen jännä projekti, mikä on nyt jäissä. Ja toinen on nyt tämä minun Tulen raivata instatili. Niin mä sitten yksi kerta illalla, selailin Instaa. Ja sit yleensä jos siellä tulee söpöjä kissavideoita, mä oon pysähtynyt kattoon niitä. Joten algoritmi on todennut, että se tykkää kissavideoista. Sitten se tuppii mulle kissajuttuja. Sitten se tuppii mulle sitä ja sitten tuppii mulle tätä. Ja sitten tuli pöllöjä vastaan. En tiedä minkä niin kun algoritmin kautta ne pöllöt tuli mulle, mutta se oli ihanaa, että ne tuli, koska mä löysin semmoisen Insta-sivun kuin Owlsanity. Ja siellä on sitten niin saakelin uskomattoman söpöjä pöllövideoita. Ja se on vähän silleen, mulla on niin ristiriitainen olo, että kun ihmisillä on pöllöjä lemmikkeinä, ja pöllöt ei ole todellakaan lemmikkieläimiä, niitä ei ole kesytetty, ne on, jokainen pöllö, mikä ihmisellä on lemmikkinä, on loppujen lopuksi villieläin. Ne saattaa vaikuttaa kesyiltä, ne saattaa olla ystävällisiä, ne saattaa tykätä rapsutuksista, mutta ne ovat käytännössä villieläimiä. Mutta tää on silti niin, siis vaan niin käsittämättömän ihania nämä videot, että tää on täällä on videoita. Ja mä oon katsellut näitä kerrasta toiseen ja pöllöjä. Ja yksi tosi sympaattinen pätkä on tää pikkupöllö, kun pelästyy ukkosta. Katsotaan mikä sille tapahtuu. En muista oliko tässä peräti. Sieltähän löytyy ääni. Noin. Ei sieltä mitään kuulu. Oh well. Pikkupöllö. Siellä ukostaa. Miksei tässä kuulu ääni? Kyllä sitä näkee, että hui, mikä siellä on? Pikkupöllönen. Mikä siellä tapahtuu? Häntä. Joo. Pöllöjä. Ja nyt katsotaan pöllövideoita. Katsotaan, mitäs kaikkea täällä olikaan. No. Olikohan tää tämmönen?
Se on jännä, että täältä ei kuulu ääntä. Tääkin on varmaan joku tämmönen OBS-juttu. Tämä täytyy selvittää. Mitäs mä teen tälleen? Nope. Okei. Koska mä oon huomannut, että kun mä täältä se vaihtelee. Se vaihtelee vähän, että YouTube näyttää äänet näin, mutta IMDb ei näyttänyt ääniä. Insta ei näytä ääniä. Että mitä helvettiä? Mitäs tee on? Ai niin. Ihan kuin höllepöllä. Kato nyt. Ihan saman näköinen ja kokoinen. Voi höllepöllä. Katos. Tää on hyvä video, mutta jos ei kuulu ääni, niin tää videoidea ei oikeastaan niinku... Katsotaan, onkohan täällä toi tekstitys. Ei. Tän videon idea on siis se, että se ihminen, joka kuvaa tätä, niin zoomaa ja sanoo just jotakin tyyliin look at that, tänne, look at that owl and its butt. Ja sinä samana sekuntina se pää kääntyy. Ja josta tulee toi teksti, don't talk about my butt. Mutta koska tässä ei kuulu ääniä, niin... Nee. Mitäs muuta? Ai. Siis mä oon katsellut näitä videoita aivan liikaa. Mä nauriskelen etukäteen aivan liikaa. Katsotaan tää. Tunnistan, sanotaan, että niin kun minä mahdun tuohon kategoriaan my friends. Eli katsotaan. Toi on niinku mä. Älä kato. Mitä? Höppälät. Eläs. Ai, tääkin oli niin hellyttävä. Päivä oli lähtenyt vähän merelle lentelemään ja sit se vaan väsähti. Ja tyypit oli silleen, no otetaan tää nyt mukaan. Pyykö pöllönen. Siinä se vaan chillailee. Vähän rakkaan väsynyt. Moi häntä. Nyt jaksaa taas lentää. Lennetään kotiin. Nyt pyykö pöllö. Pöllö. Ja no, päivän fakta. Tyyppi vaan tähän. Mitä sä teet? Häh? Ja siis niinku, just tämä kuuluisa valkoinen pöllö kuuluisesta leffasarjasta, pöllö nimeltään Hedwig. Taisi olla aika surullista, että silloin kun se ensimmäinen Potter-leffa tuli ulos, niin niitä saakelin pöllöjä sitten
Aha. Toivottavasti mun ääni ei ole taas kuulunut luuppina, koska minä säädän ja olen ihan käsi. Niin tosiaankin silloin kun se ensimmäinen Potter-leffa tuli ulos, niin ikävä kyllä näitä pöllöjä sitten haalittiin lemmikeiksi. Mutta koska niitä ei osattu, koska ne ei ollut sellaisia ihania ja söpöjä ja tottelevaisia kuin Hedwig siinä leffassa, niin niitä pöllöjä sitten alkoi ilmaantua tuonne eläinsuojeluun ja tämmöistä näin, että ne vaan sitten dumpattiin, koska ne on villieläimiä, ei ne ole mitään silleen, ei ne ole tämmöisiä öllöpöllöjä, että niinku, ei ne tottele, ei ne kuuntele, niillä on ihan oma mielensä ja niinku, jos niitä huvittaa, niin ne tottelee ja kuuntelee, ne on villieläimiä. Ja sit niitä pöllöjä vaan hylättiin ja sit se eläinsuojelu oli se, että voi nyhemmetti. Taas oli tämmönen niinku muotieläin. Ja sit sitä vaan, se näkyy. Joo. Surullista. Mutta pöllöjä. Pöllöjä. Katsotaan. Mitäs? Mikäs tee oli? Pitää ääntä ja tai pidä ääntä. Mun pitää selvittää, että miten tää saakelissa. Miten tää toimii? Miten tää toimii? Mä taisin löytää. Ei, en löytänyt syytä. Ai voi. Pöllö. Lisää pöllöjä. Oi, tää on niin surullista, kun tässä ei toimi ääni. Tässä on ilmeisesti eläinlääkärillä joku pöllö käsittelyssä. Ja sitten se eläinlääkäri kysyy, miten tuossa näkyy tuossa tekstissä. Can I get a hoot? Johon se pöllö oikeesti vastaa, huu. Se on vaan niin söpö. Mun täytyy selvittää, että onko tää hemmetin OPS, että miksi tässä ei vaan niinku, ei nää äänet toimi. Joo. On tää kyllä ihan ihme. Teknologia, I don't get ya. Ja katsotaan.
Mä olin tänään just tommonen aamusta. Onks vähän semmonen olo, Minä aamuisin. Aivan selkeästi. Ei. Ei vieläkään toimi äänet. Ai voi. Miu. Kissat alkaa valittaa, että hei, missä on mun ruoka? Anna ruokaa. Heillä on siellä ne raksut kyllä. Mutta sanotaan, että tuossa 1,5 tuntia sitten oli heidän kaula- ja kivipiira-aika, joten missä on mun goddamn ruoka? No, odottakaa vielä vartti. Äiti ruokkii teidät. Sitä ennen katsotaan pöllövideoita. Ai niin, tää oli ihana. Pöllöhymyjä. Pöllöhymyjä. Oi. Pöllö. Joo, eiköhän tää ollut tässä toista tuntia tässä nyt nökötellyt ja ihmetellyt eläinasioita. Mulla oli tosinkin tämmönen hieno postit-lappu. Pari nettisivua. Mutta ei mitään. Kiitokset kävijöistä, ketä kävi piipahtamassa ja totemassa, että this is boring, I'll go elsewhere. Mutta mä aion tehdä tästä tämmösen ihan videon, editoin sen YouTubeen ja yritän ymmärtää ja käsittää, että yritän ymmärtää ja käsittää, että miten näitä kaikkia ongelmia voisin ratkoa. Toi mun nettiongelma on kyllä siis niin käsittämätön. Jostakin kumman syystä se vaan välillä katkaisee sen. Mä oon kyllä kohta päivittämässä mun vinkkua 11. Saa nähdä mitä ongelmia se tuo tullessaan. Ja niinku, Kissa. Ei oo öllöpöllö, vaan kissa. Että niin, mitä tästä tulee? Tuleeko tästä mitään? Mutta ainakin yritän ja ensi viikon sunnuntaina aion striimata. Varmaan taas ihan samat asiat, eli luonnonsuojelusta, eläinoikeuksista ja muista on kyse. Pölöttelen. Ja toivottavasti näkemme silloin. Ja 15-20 minuuttia vajaaksi mä totean, että hei, tämä oli tässä. Kiitokset ihmiselle, kun tuli katsomaan. Ja minä lopetan striimaamisen. Pistetään norppa tai hylje pyörimään. Ja ihmetellään viikon päästä. Toivottavasti on enemmän katsojia kuin nämä satunnaiset randomit, jos todennäköisesti yksi oli minun äitini. Hei sinne äiti kulta. Mutta joo, hörps. Hyvää lauantaita kaikille. Ja mitä tahansa viikonpäivää teille, kun katsoo tätä YouTubesta. Ja ei mitään. Raivotor toteaa, että tää oli tässä. Minä menen seuraavaksi repimään nää tyhmät pilarit hemmettiin. Otan kissan kainaloon.
myy. Tai itse asiassa eka ruokin nää, no nyt on silmässä karva. Ruokin nämä pöhköt, menen sohvalle, en tee mitään loppupäivänä ja nautin viikonlopusta. No, tulipahan kokeiltu virusilmiä. Never again. Joo. Koska en osaa lopettaa, niin lopetan vaan sanomalla moro.